Hei Diardi, hei ja tervetuloa kuulolle Mikä on AIVA-UVI? Etsitkö lisäansioita? Haluatko uuden työn vai kansainvälisen nettiliiketoiminnan? AIVA-UVI on online-viestinnän kuuma nimi ja eturivin kehittäjä videoidon suoratoistotekniikassa koko maailmassa. Videoiden lataaminen ja katselu on räjähtänyt netissä. Vuoteen 2016 on arvioitu, että 70% viestinnästä tehdään videoilla. Mitä tukee myös se fakta, että tämän päivän nettisurffaajista jo reilusti yli 60% käyttää mobiilia päätelaitetta ja yritysten päättäjistä lähes 100% älypuhelinta. Kännykkään videot sopivat hyvin, joten on aika muuttaa omat tapamme ja yritysten ymmärtää sopeuttaa omaa markkinointiaan vastaamaan tämän päivän ostajan tarpeita. Vuonna 2007 Bill Starkey, yrityksen perustaja, oli lounaalla hyvän ystävänsä kanssa Rod Canyonin ja kertoi visiostaan, jossa useampi henkilö voisi keskustella kännykässä kasvotusten. Rod on muuten kehittänyt Compaqin tietokoneet ja innostui tästä visiosta paljon, otti puhelun hyvälle ystävälleen Bill Gatesille. Bill Gates on aina sanonut, että hänen koko menestys on Rodin ansiosta, koska hän laittoi aikoinaan Microsoftin käyttöjärjestelmän kaikkiin Compaqin tietokoneisiin. Ja noin puoli vuotta tästä puhelusta Gates osti Skypein 3-kertaisella hinnalla, mitä oli markkina-arvo. Business Nero vaistosi ison markkinan. Ja myös me olemme innoissamme tästä mahdollisuudesta, koska samanlaisessa tilanteessa oli Microsoft 80-luvulla. Tämä on nyt meidän Microsoft-momentti. Yli 70 miljoonan euron videomarkkinoista AIVA-UVI suunnittelee ottavansa muutaman prosentin osan. Haluatko mukaan jakamaan tätä osuutta? Nyt jos koskaan kannattaa olla tarkkana eikä missata tätä mahdollisuutta. Muutkin kuin Bill Gates on huomannut markkinaraon. AIVA-UVIn hallituksessa istuu iso joukko alan vaikuttavampia herrasmiehiä. Jokainen on alansa uranuurtaja ja investoijana mukana AIVA-UVIssa. Richard Bateman Microsoftilta sai netin toimimaan kännykässä. Dick Conrad, HP:n omistaja ja kehittänyt emolevyn. Rod Canyon, Compaqin omistaja. Mike Stewart, Intel Celeron mikrosirun kehittäjä. Intel on muuten maailman 10 arvostetuimman yrityksen joukossa. 4 IT-teknologian imperiumin kehittäjää on mukana myös AIVA-UVIn hallituksessa. Eikä tekninen tiimi ole yhtään huonompi. Sitä johtaa Mike Nolan, ADP-maksujärjestelmien kehittäjä, yhdessä Jake Stevensonin kanssa, joka kehitteli Twitterin mobiiliapplikaation. Lisäksi mukana on vaikuttava joukko muita liiketoiminta-arkkitehtejä, kuten Applen, Netflixin sekä Wells Fargon asiantuntijat. Wells Fargo vastaa koko pankkimaailman salausjärjestelmän kehittämisestä ja on myös kehittänyt AIVA-UVIn salauskoodin. Nyt tiedät, millainen tausta yrityksellä on, eikä ole ihme, että myös isot yhtiöt luottavat AIVA-UVIn huipputarvalliseen, mutta helppokäyttöiseen tuotteeseen, kuten luottoyhtiö American Express, Waste Management, United Airlines ja niin edelleen. Myös USA:n puolustusvoimien huippusalaiset dokumentit on tallennettu tähän samaan turvalliseen pilveen. AIVA-UVI on hinnaltaan ja laadultaan markkinoiden huippuluokkaa. Markkinoilla on paljon tuotteita, mutta joko hinnaltaan tai tekniikaltaan aivan toisessa kategoriassa. AIVA-UVI toimii suoraan selaimella ilman ohjelmistolatauksia ja myös toimii mobiilissa. Tuotepakettiin kuuluu video-email, videoneuvottelu, videobroadcast eli webinaari, autoresponder eli uutiskirjeohjelma, jolla sitten voi muokata myöskin oman laskeutumissivun ohjelman avulla. Uudistamalla omat tavat saavutetaan huomattavat ajalliset ja rahalliset säästöt sekä matkustaminen vaiva. Puhumattakaan, että vähentämällä matkustusta säästämme luontoa vähentämällä hiilidioksidipäästöjä. Asiakkaina AIVA-UVIlla on yritykset sekä yksityiset henkilöt. Markkinointitavaksi AIVA-UVI on ottanut vuonna 2011 affiliate eli kumppanuusohjelman. Ja se maksaa 75% takaisin kumppaneille liikevaihdostaan. Tällä hetkellä asiakkaita ja kumppaneita on jo yli 100 maassa. Jokainen lähtee mukaan eri syistä.
lisäansioita muutamasta satasesta aina isoon liiketoimintaan. Jokaiselle varmaan löytyy sopiva vaihtoehto iVauVissa. iVauV tarjoaa myös riskittömän vaihtoehdon. Pieni aloitusmaksu, alle 15 euron kuukausimaksu. Ei varastoja, ei myyntipakkoja. Työskennellä voit missä vaan, missä on netti. iVauV on ideaali business. Saatavilla on myös tukea niin suomeksi kuin usealla muulla kielellä yhtiön sivuilla. Asiakaspalvelu toimii hyvin ja se on palkittu usein. Kuinka saat tuotteen ostettua? Tuotteet ostetaan suoraan netistä ja se on käytössä heti maksun jälkeen. Ota yhteyttä henkilöön, jolta sait linkin tähän videoon. Professional-paketin hinta on 185 euroa, riippuen voimassa olevassa valuuttakurssista, ja tähän sisältyy ensimmäisen kuukauden käyttömaksu. Jatkossa kuukausimaksu on alle 15 euroa. Kumppanin vuosimaksu 19 euroa per vuosi. Ja paketti pitää siis sisällään videosähköpostin, videokonferenssin, videobroadcastin, autoresponderin, tämän muokattavan sivun ja se toimii myös mobiilissa. Tervetuloa mukaan tiimiin, toivottaa Team Europe Today.